Arashi no Yuruni, USA. Jatkoa, 2. Ja sama. Red Team, Blue Team. Blue Teamista mutsi on DC-ettänyt, mutta ihan sama. Elikkäs, tarinamme jatkuu Timeskipistä, jossa näitä kavereita ei näe vähän aika. Ja tätäkään näe vähän aika. No. Elikkä, olipa kerran. Niitäkään näe. Tyhjä fieldi. Okei. Kuvitelkaa tänne ruohoa ja semmonen kiva fieldi, missä on Mei ja hänen muorinsa. Ja Mein kaverit. Huom, Kaurinen ei todellakaan muista, miten tää leffa menee. Ihan vittu sama. Okei, no niin, eikä nyt... Kaverit on kaukana, vittu, älkää tulko lähellä, mutta... Niin kun näillä on conversation menossa. Okei, okay, no niin, eikä lähtee yhteen nyt. Eräänä kauniina päivänä, kun timeskippi oli jo mennyt, niin Mei ja hänen muorinsa puhuivat jostain asiasta X. Muori? Saanko minä mennä kavereiden kanssa leikkimään? Saat. Totta kai saat mennä, kultaseni. Okei, mä meen! Kaverit! Moi! Terve! Hei, miten menee? Hei, moikka! Miten menee? Meillä on kaikilla melkein sama ääni, ei se haittaa. Ihan sama. Vittu! Ihan sama. Hei, tää on ihanaa tää ruohikko. Tässä on niinku voi makaa tälleen kivasti. Niin voikin. Minäkin haluan ottaa vain chillisti. Mä en varmaan halua ottaa kovin chillisti. Voi mä kuitenkin on silleen niinku just syönyt, niin yleensä jos mua, tai niinku yleensä jos mä meen huilaan, tai silleen niinku tiekti, silleen, mitä sä sönkötät? Nyt nukkumaan! Tässä on ihana olla! No, mä nukahdan kyllä tosi nopeasti, mutta no okei. Katulasle. Kyllä on niin ihana päivä. Tai hetkinen, näyttää siltä kun sadetta olisi tulossa. Paska, marjat sieltä, mitä sä olet tulossa? Me ollaan pieniä lapsia, me kirjoillaan vanhat merimiehet. Hei, oletteko kuulleet muuten sen urbaanin legendan siitä vanhasta metsästä, jossa oli jotain juttuja? Joo, mutta siellähän on kuulemma pimeää ja kaikkea on epämukavaa ja niin poispäin. Niin on, äitinikin sanoi, että sinne ei saa mennä. Mutta haluaisin kyllä joskus käydä siellä. Niin minäkin. En kyllä yksin sinne uskalla lähteä. En minäkään. Mutta minä voisin mennä sinne. Hei moikka! Muori, mä menen vähän kävelyyn. Ole varovainen, kultaseni. Et koskaan tiedä, mitä seinän takana vaan, niin siellä voi olla vaikka kiraveja tai susia, jotka syövät sinut. Mä oon meidän pien silmäni auki. Moikka! Sitten se lähti jonnekin. Pois ja nyt se vaan... Quick travelaa eteenpäin, se... Ja nyt se on jossain... Ja se montaasi sain. Joo. Joo, niin nyt se on... Niinku jossain meti... Jossain... Se löysi sen metikon, on sille. Wow! Metsä, mikä on metsä? Tehkää mulle jostain metsä. Tulitikusta, no niin. Ne on puuta. Tuossa no. Älä sytytä, niitä tulee. Noin. Ne on metsä. Kuvitelkaa, että ne on pystys, ne on puita. Vau, siis... Täällä alkaa sataa vettä. Minä menen nyt tänne puunalle piiloon. Sitten alkoi sataa vettä kaatumaan. Sitten, ei, minä en tiedä, mihin minä menisin. Sitten toisella puolella on Kabu, joka on kanssa silleen metsässä. Silleen, ei hitto, täällä on ihan helvetin vuoden vesisade. Oh, mun pitää päästä äkkiä jonnekin piiloon. Joo, se meni jonnekin. Tää ei ollut Kabu! Eikä se ole Formula Hunt. Sudden transformation. Se vaihtoi skinia kesken peliin. Ihan vitu sama. Joo, ja sit tääkin tulee sieltä silleen, että alkaa ukkosta. Ja tää etsii epätoista jotain suojaa, tääkin etsii epätoista jotain suojaa. Se, tässä on mun turkki kastuu. Se, apua, mä pelottaa. Sit me tarvitaan talo. Okei, toi on nyt se mökki. Sit ne on sille, mökki. Sit,
Okay. Ei vaan nähnyt niitä, kun ne on toisella puolella. Mä annan tässä kohtaa spoiler hint jutun, että me ei luulee, että Gabu on vuohi. Mm? Joo, sen mä tiedän. Mutta miksi? But why? Nyt sun pitää keksiä, että miksi se luulee, että se on vuohi. Koska se kävi metsästä niin. Joo, Emily. Okei. Jän! Okei, no ne jutteli jotain niitä näitä silleen. Häh, vihdoinkin pääsin pois sateesta. Täällä voi olla turvassa. Ja oikein se, tääkin tulee sieltä. Turvassa sateelta. Sieltä kuuluu semmonen joku cracks ääni. Cracks. Mikä se oli? Onko siellä joku? Joo, täällä on. Täällä kans. Miten menee? Ihan hyvin. Täällä on myrskyistä. Joo, niin on. Ihan huono sää. Ja miten sun menee muuten? No, ihan hyvin. Niin mullakin. Hei, mä söin tänne ruohoa. Niin mäkin. Joo, niin. Mä otan torku tässä. Joo, niin mäkin. Nyt ne keskustelee, pitkä keskustelu, niin luulee, että ne on toisen niin kuin vuohia sille. Hei, sade on lakannut. Mut mä en tiedä, minkä näköinen sä oot, koska mä en oo nähnyt sen, kun tää on niin pimeetä. Joo, en mäkään tiedä, koska tää on niin pimeetä. Samat sanat on ihan sama. Minäkään en tiedä, miltä minä näytän. Pitäisikö meidän nähdä huomenna jossain ison puun alla ja käyttää tunnussanaa, että tunnistamme toisemme ja meillä pitäisi olla jotain kukkiakin mukana. Hei, todella hyvä idea. Meidän tunnussanamme voisi olla vaikka, että one stormy night. Jotain. Hei, hello. Sille, joo, tosi hyvä idea, mä häivyn nyt, moi. Sit sä lähti pois, lähti silleen, joo, mäkin lähden ottamaan. Okei, selvä. Aha, just hei, oho.